Se on Roposentonin videoblogeista taas terve. Ollaan siis täällä Matti Heikkisen ja Riitta-Liisan kanssa Vuokatin urheiluopistolla 10 päivän leirillä. Ja Matin kanssa ollaan tällä hetkellä tekemässä täällä Vuokatin vaaralla kovempaa harjoitusta. Eli aamupäivällä Matti hiihti reilu 1,5 tuntia vapaata tuolla lumella ja teki muutamia ruskoja. Ja sitten otti tuossa hyvät päiväunet ja söi hyvin ja nyt ollaan sitten iltapäivällä tekemässä kovaa harjoitusta. Tehdään 6 kertaa tämä vaaran nousu sillä tavalla, että käytännössä viimeiset 3 on sitten semmoisia erittäin kovia, että edellinen aika oli 6.22 ja se on tässä 2 asteen lämpötilassa hyvää vauhtia ja Matin olotilaakin on kyllä erinomaisen hyvää. Tarkoitus on nyt vielä sen takia tehdä rullilla tähän nousuun, koska puhutaan mieshuippu-urheilusta, niin lumella noilla kohtalaisen helpoilla laduilla niin ei ole niin helppo päästä vielä sinne maksimaaliselle hapeuteelle, koska hiihtäminen ei ole ihan niin valmista, niin sen takia tämmöiseen yli 5 minuuttia jatkuvaan nousuun, niin päästään sitten kunnolla myöskin hapeuteelle. Ja nyt tässä kun katsotaan Matin tekniikkaa, niin yksi iso muutos, mitä ollaan tässä 2-3 vuoden aikana saatu aikaiseksi, että tuo lantio nousee myöskin näissä jyrkissä nousussa erinomaisen hyvin. Ja sitten tuo ylävartalo kokonaisuudessa on niin jäätävän vahva nykyään, että Matti pystyy tässä jyrkässäkin pätkässä vielä hakemaan käsillä todella kaukaa tuolta eessä ja erittäin hyvää pitoa kyynärpäässä, ei aina missään nimessä periksi mistään. Ja tuntemukset yläkropassa on, että pystyy kyllä nousemaan erittäin hyvin ja vahvasti, vaikka vähän happamuuttakin tulee, niin kestää sitä happamuutta erittäin hyvin. Ja nyt tässä, kun tehdään Vuokatin vaaralle tämmöistä harjoitusta, missä meillä on nimenomaan tarkoituksena saada koko kroppa hyvin mukaan, päästään ihan sinne hapeuton äärialueelle, niin silloin hiihdetään paljon myöskin vuorohiihtoa. Ei väkisi yritetä puskea tasatyöntöä, vaikka välillä tehdään niitäkin treenejä täällä, mutta silloin kun mennään tasatyöntöä yksi potkusta ainoastaan niissä kohdissa, kun se tulee helposti, niin päästään helpommin sinne omille hapeuton maksimille. Eli aina vuorohiihdossa kuitenkin jalat on huomattavasti paremmin siinä leikissä mukana. Ja sen takia tehdään aika paljon myöskin tässä harjoituksen aikana vuorohiihtoa. Ja Matilla tosiaan tässä nyt menossa 5. nousu. Ja uskon, että sinne noin 6-15 tulee tämä 5. nousu, kun edellinen oli 6.22. Näillä mietteillä me ollaan täällä Vuokatissa. Mattikin jatkaa vielä seuraavan viikon täällä ja luultavasti ensi viikon aikana, kun siellä hiihtolomalaisia taas tulee paikan päälle, niin muutama 16-17-vuotias poika kokeilee vähän Matin vauhtiakin tuolla ladulla ja se on ihan tervetullut. Matti just sanoi tässä, että hän muistaa, miten hän putkessa otti aina muutaman kierroksen isometsän ja kumppaniten perässä ja tunnusteli vähän sitä maailmanluokan vauhtia. Ei muuta kuin pysykää kanavilla.